tämmönen ilmaveivi tapaa. Ja kun mä saan ennemmin niinkö kolme kertaa niinkö vittu, niin kolme kertaa saa tehtyä niinkö ilmaveivin tota niinkö tuota maalin takkaa, niin voittaa. Ja siis se pitää lähden niinkö silloin, että tulee maalinsa täältä näin ja sitten niinkö tästä niinkö maalinsa tonne, että ei saa tullut. Tähän näin, että pysähtyy ja tästä sitten suuntanuun pistää, se pitää tähän vauhin kautta. Oi jumala! Ei! Oi jumalauta! No niin. Mitä tekee? Hei. Ja mitä hän tekee? Ei tee! Uudella maailalla! Niin mä saatan sitten kiinni kahdesta, missä ei kumpikaan saa ikinä kolme. Ai jumalauta! Elä, älä jäätyy, jäätyy! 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 No niin, jättäisin nöyrätä kissaa, koska eilen se mua loikkasin kilpailu. Ei, niin mä voin tän kisan. Ei. Ei, voitto! En mä vielä ikinä näitä uusia kisoja.